Toinen kamera myös on kolmas kamera. Ei, no tuolla. Vähän siitä kauan. Hyppää. Ja näyttää siltä, että matot on kunnossa, tuomarit on paikoilleen valmiina ja ottelijatkin on alkulennot saanut. Niin, me voidaan tätä antaa tänne mulle, että meidän kautta.
aloitetaan ottelu. Matone A, Nat A, ensimmäinen ottelu. Ottelu numero 1, Mat 1, Felix Valdo, Norja, Norway, Arttu Petteri Klami, Kotkan painimiehet. Matolle P. Matt B. Ottelu numero 2, match number 2, Antti Haanpää, Suomen maajoukkue, Arnold Paranovas, Liettua. Ja heti saadaan tähän ensimmäisiin otteluihin meriititkin avattua. Matolla A painikaa Felix Paldo on Euroopan mestari vuodelta 2017. Ja matolla A tapahtuu loukkaantuminen ja ottelu voittaa luovutuksella Arttu Petteri Klami. Ja matolle A ottelu numero 3. Richard Karlsson, Viro, Estonia, Matias Pak, Tanska, Denmark. Juurtekoa, anna pian aloittaa.
Ja matolla P. Vähän tiukempaa ottelua, tiukempaa matsia sieltä tauolta tultiin. Jatkavaa Antti Maanpää johtaa tällä hetkellä. Piste 6-4. Ja Antti on Suomen mestari. Eli näyttää siltä, että vastaa kaveri Marko Pontsinen näppäin. Ja näin tulee ottelun päätökseen matolla B. Ja ottelu voittaa Antti Haanpää, Suomi, Suomen maan joukkue. Seuraava ottelu matolle B. Ottelu numero 4, match number 4. Martinas Nelsenius. Liettua, Kevin Uspenski, Estonia ja Viro. Ja matolla ottelu päättyi ja ottelu voitti Matias Pak, Tanska.
Yamatole A, ottelu numero 5, match number 5. Robin Uspensky, Viro Estonia, Juho Pahikainen, Haukittaan Heikki. Ja matala B, ottelu päättyi ja ottelu voitti Kevin Uspensky, Viro Estonia.
Ja Matalle P seuraava ottelu. Otto numero 6, match number 6. Turku Lappi Sultana, Tanska, Denmark, Raivo Lidmaen, Viro, Estonia. Punaisissa painiva tuulipalkin suuntaan on viime vuoden 20-vuotiaiden Euroopan mestari. Ja Matalaa ottelu päättyy. Ottelu voitti Juho Pahikainen Haukiputaan heitä. Ja Matalle A. Seuraava ottelu. Ottelu numero 7. Match number 7. Andreas Välis, Viro, Estonia. Markus Lappala, Nurmon Jymy. Matala P-ottelu tulee päätökseen ylivoimaisella pistevoitolla. Ottelu voitti Turpalla Pisultano, Tanska Demo.
Ja Matolle P. Seuraava ottelu numero 8, match number 8. Jonni Sarkkinen, Suomen maajoukkue, Kalle Laisan, Video Estonia. Särkkinen on 23-vuotiaiden EM-pronssimitalisti ja Suomen mestari. Ja matolla ottelu päättyy, ottelu voitti Andreas Välis, Viro Estonia. Ja matolle A, seuraava ottelu numero 9, match number 9. Mikko Lyttinen, Kuortaneen Kunto, Niko Hynninen, Vuoksenniska Vesa. Thank you.
Hiamatolla ottelu päättyy ylivoimaisen pistevoittoon ja voittaja Jonni Sarkkinen Suomi, Suomen maajoukkue. Hiematolle P, seuraava ottelu. Ottelu numero 10, match number 10. Vilus Savikas, Liettua, Lietuania, Elmer Mattila, Suomi, Suomen maajoukkue. Ja matolla A-ottelu päättyy. Ottelu voitti Mikko Lyttinen, Kuortaneen kunta.
Hiematolle A, seuraava ottelu. Ottelu numero 11. Match number 11. Oliver Kruger, Tanska Denmark, Mikko Peltokangas, Lapuan Virki. Hiematolla P-ottelu päättyi ja ottelu voittaa Julius Savinkas. Liettua liittyy. Hiematolle P seuraava ottelu. Ottelu numero 12. Match number 12. Markus Boren, Norja, Norway. Felix Paldo, Norja, Norway. Thank you.
Ja ottelu Matola P päättyy luovutus voittoon. Voittaja Markus Vore. Matolle P seuraava ottelu numero 13, match number 13. Arttu Petteri Lani, Kotkan painimiehet, Antti Haanpää, Suomi-Suomen maajoukkue. Ja Matolalla tapahtuu haasto ja Tanska haastoi tämän äskeisen tilanteen ja tuomari katsoi videolta. Tuotti tulosta
eli pari pinnaa lisää. Ja matolla ottelu päättyi hienoon puolikkaaseen ottelu voitti Antti Haapää. Suomi ja Suomen maa juuri. Ja matolle B. Seuraava ottelu numero 14. Match number 14, Richard Carlson, Iro Estoria, Martinis Nemetsilsius, Liettua, Liettuenia. Ja matolla A, ottelu päättyy ja ottelu voitti Oliver Kruger. Ja matolle A seuraava ottelu. Ottelu numero 15, match number 15, Matias Park, Tanska de Mark, Kevin Uspensky, Viro Estonia. Ja näiden otteluiden jälkeen pidetään 10 minuutin tauko. Next we have a 10 minutes break. Ja sitten jatketaan otteluita matolla. Match will continue, only mat A.
Thank you.
Ja Matolla B. Ottelu päättyi. Ja ottelu voitti Martinez Nemetsimius Liettua Lietueini. Ja Matolla B myös siirrytään tauolle. Noin 10 minuutin tauon jälkeen jatketaan otteluita Matolla A. Now we have a 10 minutes break and we continue matches only mat A. Thank you.
No niin, ja näyttää siltä, että se 10 minuuttia on varmaan kaikkien sektoreiden mukaan vietetty ja jatketaan kilpailuja. Matolta A. Tuomareita ja toimitsijoita paikalle ja laitetaan matsit käyntiin. Eli matot ja matolla A jatketaan kilpailuja ja matolle A. Ottelu numero 16, match number 16. Arnoldas, Paranovas, Liettua, Liettuenia. Arttu Petteri Klami, Kotkan painimiehet. Thank you.
Ja Matolalla tapahtui haaste ja se oli aiheellinen, niin siitä hyvitettiin Klamia yhdellä pistettä. Ja ottelu päättyy Matolla A-ottelu voitti Arnold Paranovas Liettua Liettuille. Seuraava ottelu. Ottelu numero 17, match number 17. Markus Warren, Norja, Norway, Antti Haapää, Suomi, Suomen maajoukkue. Thank you.
Ja äskeinen tilanne haastetaan, katsotaan, löytettiinkö siinä jalkaa vai ei.
Hiottelu päättyi. Ottelu voitti Markus Moren, Norja Nove. Hiematon A. Ottelu numero 18. Match number 18. Matias Pak. Tanska Denmark. Martinas Nemetsevius. Liettua Liettuina.
up. Niin, ja ottelu päättyi Matolla aamuselle voitto. Ottelu voitti Matthias Back, Tanska, Denmark. Ja Matolle A seuraava ottelu, ottelu numero 19, match number 19. Robin Uspensky, Viro, Estonia, Turpappi, Sultano, Tanska, Denmark.
ja viime vuoden 2020 Euroopan mestari. Turvalpi suuntaan on tekee selkä jälkeä. Selkä voi tulla. Voittaa ottelu. Ja Matonea seuraava ottelu. Ottelu numero 20. Match number 20. Juho Pahikainen, Haukitutaan Heitto ja Raimo Liimäen, Viro Estonia.
harjoitellaan, tapahtuu haasto äskeisessä tilanteessa sinne. Viiron kaveri veti liian hullilla ja suomalainen nappasi sitten ravaatin kiinni ja antoi mennä. Nyt katsotaan, että oliko siellä käsivälissä vai ei. Keskeinen haasto oli turha ja tästä syystä virolaiselle yksi piste lisää.
tää poistetaan kaikki kerran. Ja ottelu päättyy, mutta Laaho-ottelu voitti Raino Lindberg, Lindbergston. Ja matolle A, seuraava ottelu, ottelu numero 21, match number 21. Arminas Liginagrikas, Liettua. Lietuania, Andreas Välis, Pio Estoni. Thank you.
Ja näin päättyy Matala, tiukka ottelu. Ottelu voittaa Arminas Lignugaris, Liettua Vietuini. Ja seuraava ottelu, Matala A, ottelu numero 22, match number 22. Täällä Andres Kure, Jonni Sarkkinen, Suomi ja Suomen maajoukkue. Ja päällä Andres Kure tulee Norjasta, Norja, Norway. Sí.
Ja näin ottelu päättyy matolla A-ottelu voitti väärän reppuneen Maria Nouja. Ja matolle A seuraava ottelu numero 23 matsina voitti Three Otto Ketonen Ilmajoen kisailijat. Mikko Lyttinen, Kuortanen kunta. Thank you.
Ja ottelu päättyy matolla A.
Ja ottelu voitti Otto Ketonen Ilmajoen kisällä. Yamatolle A. Seuraava ottelu. Ottelu numero 24. Match number 24. Emantas Vilimas Liettua, Lietuania. Vilius Savikas Liettua, Lietuania. Eli jäsenten välillä.
Kevatan laa-aloittelu päättyy ottelun voittoon. Viljus Sadikas, Liettua, Liettu Ingi. Jematolle A seuraava ottelu. Ottelu numero 25, match number 25. Edwin Kim, Viro, Estonia, Oliver Kruger, Tanska, Denmark. Thank you.
Liiku, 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 liiku
Ja ottelu päättyy matolla A ja ottelu voitti Oliver Kruger, Tanska, Denmark. Ja matolle A seuraava ottelu. Ottelu numero 26, match number 1026. Tuukka Peltokangas, Kuortaneen Kunto, Aleksi Seppälä, Ilmajoen Kisaaja. Thank you.
Ja ottelu päättyy matolla. A-ottelu voitti Tuukka Peltokangas. Eikö sininen? No niin, otetaan kommentti takaisin. Aleksi Seppänen. Ja matolle A seuraava ottelu. Ottelu numero 27, match number 27. Nestori Mannila, Suomi, Suomen maajoukkue, Teo Laitila, Vantaan Sampo. Ja tämän ottelun jälkeen jatketaan kahdella matolla, jotta saadaan aikataulu kiinni. Ja ottelu päättyi matolla A. Ja ottelu voitti Nestori Mannila, Suomen maajoukkue. Ja se on paini parhaimmillaan tällaista. Ja sitten jatketaan taas kahdella matolla. Matches will continue to match. Ottelu numero 28 matolle A. Match number 28. Arnoidas, Taranovas, Liettua, Lietuinia, Markus Korren, Norja, Norway. Ja matolle B. Ottelu numero 29, match number 29. Juho Pahikainen, Haukiputaan Heitto. Turban, Tisutan, Tanska, Denmark. Thank you.
Ja matalapeenottelu päättyy ottelun voittaja. Kulma Pisundal, Tanska, Inma. Ja matalle B, ottelu numero 30, match number 13. Markus Lattala, Lumo Jimi, Varminas, Liduna, Kaaris, Liettua, Liettua. Ja matalapeen ottelu päättyy selkähoitolla. Ottelun voitti Arminas Lignogaris, Liettua, Liettueni. Ja seuraava ottelu matolla. B, ottelu numero 31, Matsnanta. Liettuan Kalle Laisan. Viro Estonia, Pär Andres Uden, Norja Nove. Ja matolla ottelu päättyy, ottelu voitti Arnoldas Paranovas, Liettua, Liettueni.
Ja matolle A seuraava ottelu numero 32. Match number 32. Niko Hynninen, Vuoksen Niskan Vesa, Otto Ketonen, Ilmajoen Kisa. Ja Matola P-ottelu päättyi. Ottelu voitti Per-Anders Kurier, Norja, Norway. Ja Matola P siirrytään sitten tauolle, eli ottelut jatkuvat sitten Illemalla avajaisseremonioiden jälkeen. Eli kello 15.45 avajaiset.
Ja näin päättyi ottelumaton. A-ottelu voitti Otto Ketonen Ilmajoen kisailija. Olympiavalmentaja Juha Lappalainen. Mites korona-aika on nyt vaikuttanut tähän painitilanteeseen? No on se tietty hankaloittunut monia asioita, mutta kyllä nyt sanotaan maajoukkuepainijat on päässyt kyllä harjoittelemaan. Sanotaan ihan täyspainoisesti ja ollaan pystytty ulkomaanleirejäkin käymään tässä viimeisen 2 vuoden aikana suhteellisen hyvin. Mutta tietty, no tosiaan, kyllä se muutamia asioita aina hankaloittaa. Ja tuossa lähipiirissä nyt ei aikaisemmin hirveästi noita koronatartuntoja ollut, mutta nyt sitten taas, niin nyt on aika usea maajoukkuepainijakin niin sairastanut koronan. Ja, no toisaalta se on ihan hyvä, mutta toivotaan, että siellä ei tule mitään jälkioireita sitten. Joo, tosiaan 34 painijaa tänään kävi vaalla ja nyt sitten on vielä 15 ottelua tuossa finaalissa. Finaalitapahtumassa jäljellä, niin mitäs meidän olympiakävijöille, Kuosmaselle ja Savolaiselle nyt kuuluu? No, niille kuuluu ihan hyvä, että semmoista perusharjoittelua, että Kuosmanen kuntouttaa kyynärpäätään ja olkapäätään, ja, mutta harjoittelu on maistunut kyllä hyvin, että varmaan tuossa maaliskuussa pääsee kevyesti painiskelemaan ja
katseet on ehkä MM-kisoissa tai jopa vasta ensi vuodessa. Että maltilla nyt rakentaa ja tehdä semmoista hyvää työtä kohti Pariisia. Ja savolainen kävi semmoisessa pienessä sydänoperaatiossa, joka olikin sitten vielä helpompi kuin mitä luultiin. Ja pääsi harjoittelemaan siitä jo 2 viikkoa tästä leikkauksesta. Ja mutta hän nyt sairasti tuossa koronan juuri, niin ei ole täällä sen takia painimassa. Mutta ensi viikolla leirillä taas vääntää sitten tosissaan. Kiitoksia Juha haastattelusta. Kiitos, kiitos.